Miksi sä teit? Mitä sä keuhkoot? Sä lupasit, että sä et kerro Pepille siitä naisesta mun hotellihuoneessa. Ja mä pidin sen lupauksen. Mä sanoin, että sä saat vielä toisen mahdollisuuden. Kuka se sit oli, jos et sinä? Mistä mä tiedän? Just. Sä olit sinä. Mitä? Sä kerroit Pepille siitä ihme posusta. Ja nyt se luulee, että mä oon pettänyt sitä. Ihme posusta? Eikö sun kannattais puhua sun seuraalaisesta tässä vähän kunnioittaa? Hei, meillä on juttu kesken. Ja mulla on työt kesken. Me vien nää yläkertaan. Ku mä epäilen, että mulle on annettu tyrmäystippua tai jotain vastaavaa. Milloin? No, silloin, kun mä muka petin Peppiä. Mä join tasan tarkkaan 2 lasia kuoharia ja sit mä heräsin jonkun vieraan naisen vierestä. Kuulostaa oudolta. Mä en ollut ikinä edes miettinyt, että mä pettäisin Peppiä. Se huonekin oli varattu meille 2. Ja sä oot kieltämättä vaikuta miltään pettäjätyypiltä. Kerro, mitä muuta sä muistat siitä illasta? En yhtään mitään. Sen tokalasille sen jälkeen vintti pimeni ihan täysin. No joku lyhytvaikutteinen unilääke voisi vaikuttaa tolla tavalla. Mä oon varma, että siihen skumppaan oli sotkettu jotain. Nykyään saatetaan käyttää myös jotain verenpainelääkkeitä tai silmätippoja, mutta niitä on kyllä ihan mahdotonta todistaa jälkikäteen. Hei, mut sä oot sä? Anteeksi vaan, mut mä en oo nyt töissä. Siis mitä? Ei mitään. Mun pitää mennä. Eikö sä oot se, jonka vierestä mä heräsin Amandassa? Hei Vena, mä haluun puhua sun kanssa. Jätä mut rauhaan. Mä haluun tietää, mitä meidän välillä tapahtuu. Mulla ei ole aavistustakaan, mistä sä oikein puhut. Mä en päästä sua meneen ennen kuin sä kerrot mulle totuuden siitä illasta. Mitä sä teit mun hotellihuoneessa? Mitä sä vauhkoot? Kyllä sä miehet on iloisia mut nähdessään. Vastaa mun kysymykseen. Mitä sä päädyit mun seuraa Amandaan? Mun ei tarvi kertoa sulle yhtään mitään. Mä en oo menossa mihinkään ennen kuin sä kerrot koko totuuden. Eikä mulla oo tässä mikään kiire mihinkään. Miks et sä kysy sun bestmaniltä? Se ideahan koko homma oli. Mikä ihmeen bestman? Se, joka yleensä järjestää polttariekkuja. Se maksoi mulle ja mä tein mitä se käski. Terve, bestman. Mitä sä täällä teet? No, miksi noin ilkeä sävy? Mä tulin vaan tervehtimään sua. Mitä sä haluut? Kyse on enemmänkin siitä, mitä sä haluat. Nimittäin takun siitä, että mä pidän turpani kiinni. Mä en tiedä, mistä sä puhut. Hetke. Ja sit soi varmaan haittaa, jos mä soitan sille sulhaselle, kenen huoneeseen sä mut tilasit. Ja kerro, miten paljon sä maksoit sen huijaamisesta. Siis mä luulen, että me oltiin sujut. Ja niin me oltiinkin. Kunnes mä kuulet tänään törmäsin siihen sulhaseen. Kävi ilmi, ettei se ollutkaan mikään polttaripila. Sä halusit vaan päästä sen tyttöystävän pöksyihin. Mitä se Mimmi sanoisi, jos kuulis, minkälainen sankari sä todellisuudessa oot? Kuinka pieni sulla oikein on, että sun täytyy pönkittää egoas noin likasilla tempuilla? Kuule, sinun on puhus likaisuudesta yhtään mitään, kun miettii, että miten se on sun elantostiana. Sä et tiedä musta mitään. Kyllä mä sen verran tiedän, että sulle näytä helppo raha riittävän. Oisit kuule vaan tyytyväinen, että musta tarvinnut panna Nikoa. Sä oot ehkä iljettävin ihminen, kenet mä oon elämässäni tavannut. Uskon mä oon tavannut aika monia. Pidä rahas. Mieli hyvin. Uskomaton ämmä. Peppi. Älä koske muuhun. Älä enää ikinä koske muuhun. Peppi, usko mua! Mä en ole koskaan nähnyt tota ennen. Et vai? Sä lavastit Tiian mun huoneeseen. Se yritti vaan kiristää muuta rahaa. Se keksi koko jutun. Sun on ihan turha yrittää selittää mulle, kun mä oon kuullut kaiken, mitä te ootte tuolla puhunut. Hei, tää taisi nyt olla tässä. Onnea teille. Kiitti avusta. Mua kuvottaa, että mä oon edes ikinä luottanut suhun. Peppi, oota! Turha yrittää. Kiinni jäit.
Oot sä kunnossa? Joo. Hei, mitä on tapahtunut? Kerro mulle. Sä olit oikeassa Nikosta. Sampo on pilannut kaiken. Mitä nyt on tapahtunut? Sampo hommas sen muijan Nikon hotellihuoneeseen ja huumas Nikon. Just niin kuin Niko selitti. No ilmankas se ei meinannut millään herätä. Niin ja samaan aikaan Sampo valehteli mulle, että mä lähtisin himaa, että mä menis sinne Nikon luokse. Halus vaan lavastaa Nikon. Mä oon idiootti. No voi Peppi. Mä hoidan Sampon. Sun ei tarvi enää huolehtia siitä. Sori, että mä oon myöhässä. Piti käydä hakemassa vähän lukemista. Eikä nyt 5 minuutin takia minkä puhutteluun joudu. Ole hyvä, istu alas. Me tiedetään, mitä sä oot tehnyt. Ai no, kertokaa ihmeessä mullekin. Aloitetaanko vaikka sitä kuohuviinistä, minkä sä pistit lisäpalon viemään sinne Nikon huoneeseen? Sehän oli Nikon oma. Mutta sä olit tavannut sen sitä ennen ja tainnut livauttaa sinne joukkoon jotain. Kiitä onnes, että Nikolle ei käynyt kuinkaan. Pepistä puhumattakaan. Mut eihän siinä nyt ollut mitään vaaraa, kun se nyt oli vaan se... Älä selitä! Sä et taida nähdä omissa tekosissasi mitään väärää. Mutta ihmisten huumaaminen on vaarallista leikkiä ja sellaista täällä ei suvaita. Tai erikoisen makusta. Siinä on rauhoittavia yrttejä. Juo vaan koko kupillinen, niin rentoudut vähän. Tällä se joutuu paljastuminen vahingoittaa Amandan mainetta ja pahasti. Enkä minä saisi mahdollisuutta pyytää anteeksi. No? Siis koko se juttuhan lähti ihan käsistä ja mä oon oikeasti tosi pahoillani. Ja mä vannon, ettei se tuu toistumaan. Se nyt on aivan varma. Sä saat nimittäin potkut. Mä en halua nähdä sun naamaa täällä enää ikinä. Lähet sä omiin jaloin vai pitääkö heittää? No niin, tilatkaa mitä vaan. Ai ihan mitä vaan. Kunhan pysyt sen listan puutteessa. No niin, mikäs on homman nimi? Nappaa säkin itsellesi taivasta matkaa. Isäs heittäytyi anteliaaksi. Aha, no mistäs nyt tulee? No, nyt kun te olette kaikki täällä koolla, minä haluaisin esittää pahoitteluni niiden mauttomien vitsien johdosta, joita olen viime aikoina suustani päästänyt. No, koskeeko tämä nyt jotain erityistä tilannetta vai? Sanotaan nyt vaikka näin, että yritän jatkossa parantaa itseilmaisuani väärin ymmärrysten välttämiseksi. Anteeksi, että kesti. Yksin on vaan niin vaikea revetä monen paikkaan. Eikö sulla ole ketään täällä sun apunassa? No Ossi ei päässyt vielä tulemaan ja Helena huitelee, ties missä. Missä Sampo on? No sai potkut. Tai siis Sampon työsopimus päättyi hyvässä yhteisymmärryksessä. No mutta toivotaan, että mä edes huomiseksi saan jonkun tänne avukseni. Hei, mä taisin keksiä sulle täydellisen työntekijän. Tässä on palvelualtis ja kielitaitoinen nuori mies, joka tarvii kipeästi töitä. Jiri Viitamäki, terve. No onko sulla kokemusta palvelualalta? Jonkin verran. Enemmän tiskin tältä puolelta. Mm. No me ollaan Amandassa kyllä aika tarkkoja, ketä me tänne otetaan töihin, mutta voitaisiin laittaa hakemuksen tulemaan, jos kiinnostaa. Väkeä tarvitaan nopeasti. Älä pelkää, mä haavaan tavarin ja häivyn sitten. Miksi mä sua pelkäisin? No ei sitä tiedä, kenen elämän mä pilaan vaan näyttäytymällä täällä. Mun on vaikea uskoa sitäkään. Mitä mä olin sun toimistas kuullut? No kuule, usko pois vaan. Kerro säkin, miten paska tyyppi mä oon. Sampo, rauhoitu. Sä et oo ollenkaan oma itses. Pidät säkin mua hulluna vai? Et tiedä. Päästä irti! Hei! Mitäs täällä oikein reuhaat? Niin, alas petää hetken näitä naamaisen hätää. Näinkö te kohtelette entisiä työntekijöitä? Pidä säkkiä ulos täältä. Mitä ihmettä? Et satuta sitä! Sekopää! Mitä täällä tapahtuu?